Seuraavaankin ongelmaan tarvittaisiin muutama keksintö. Pääkaupunkiseudun bussiliikenteessä tehdään vuodessa 500 000 matkaa maksamatta. VR:n lähi- ja kaukojunissa matkustetaan pummilla yli 2 miljoonaa kertaa. Näihin miljooniin mahtuu inhimillisiä erehdyksiä ja lippujärjestelmien vaikeaselkoisuutta. Ja kunnon kansalainen saa huomata olevansa lainsuojaton. Minkälaisia asioita teidän mieleenne on jäänyt VR:n mainoksista? Nämä kiviukot, jotka kirmaavat kedolla perhosten kera ja heillä on hauskaa siellä. Kun te matkustitte junalla, niin oliko teillä hauskaa? Ei. Minä olin matkalla Ylivieskasta Hämeenlinnaan, ostin Ylivieskan asemalta matkalipun määrättyyn junaan, määrättyyn vaunuun ja paikkaan. Junan tullessa asemalle menin siihen junaan, istuin ja luin. Vähän ennen Hämeenlinnaa tuli pari henkilöä siihen ja kertovat olevansa lipun tarkastajia. Annoin heille sen lipun, niin he kertoivat, että se on väärin. Kertoivat, että se on väärä siinä mielessä, kun sitä ei ole leimattu. Ja kun protestoin asiaa heille, niin he kertoivat, että minun asiani on huolehtia siitä, että junavirkailija leimaa minun lippuni. 66 € tarkastusmaksu tietenkin harmitti teitä. Oliko toimenpiteessä jokin muu seikka, joka pahoitti mielenne? Tämä, että kaikista paikoista, mihin minä valituksia tein, niin tuli semmoinen palaute, että minä tahallisesti olen pyrkinyt välttämään junatoimihenkilöä, eli tällä tavalla olen tekemässä petosta. Teistä tuli VR:n silmissä konna. Näin minä sen tulkitsen. Mitä mielestänne pitäisi oppia tästä asiasta, jotta välttyisi tällaiselta konnan kohtalolta? Jos aikoo matkustaa junalla, on syytä huolehtia, että junatoimihenkilö tekee työnsä. Antaisiko Aino Kippolan kokemus aihetta itse tutkiskeluun vai onko kaikki hyvin niin kauan kuin kiviukot tanssivat kukkakedolla? Tämä tapaus, mistä mainitsit, niin ei ainakaan meidän tarkastustoiminnassa aiheuta mitään itse tutkiskelua, koska tarkastusmaksu on kirjoitettu ja se on todettu, että se on ihan laillinen ja päätösvaltainen hallinto-oikeuteen asti. Asiakkaan on siis edelleen pidettävä huoli ja kannettava vastuu siitä, että junahenkilökunta tekee työnsä. Asiakkaan kaukoliikenteessä on velvollisuus ensimmäisessä lipuntarkastuksessa esittää matkalippunsa tai hoitaa lipun ostaminen konduktöörille. Onko tästä Aino Kippolan kokemuksesta opittava, ettei junamatkustajan kannata nukkua, lukea tai katsella maisemia, koska sinä aikana tämä konduktööri voi vilahtaa ohi ja sen jälkeen teidän alaisenne sakottavat? Niin, ensimmäisessä lipuntarkastuksessa tämä on hoidettava tämä lippu kuntoon. Ja sitten kun se lippu on kunnossa, niin sitten voi todella katsella niitä maisemia tai rentoutua mielin määrin. Millä tavalla matkustajaa neuvotaan, että älä nuku, älä mene vessaan? Niin, kun mä äsken sanoin, niin matkustaja saa mennä vessaan nukkua, mutta lipun kääntöpuolella, aikataulukirjoissa, laituriopasteissa on tämä sama viesti, että hoidetaan se lippu ensin kuntoon konduktöörin kanssa.